Hihi, hahaha. Tämä on Big Brother-tuotanto, kokoontukaa sohvalle. Tämä on Big Brother. Tällä viikolla on nimetty seuraavat henkilöt häätöäänestykseen. Kim Sainio, Mikko Räisänen sekä Sami Aaltonen. Täällä taas vappupimeä tilanne on äärimmäisen jännittävä. Nyt näyttää, että Kim on lähdössä, mutta Sami kihii jo ihan tuntumaan. Täällä taas vappu tosi pimeä. Kuuleeko BB-talo ensimmäisenä Big Brother-tuotannosta pois häädetään Mikko Sainio? No nyt vapulla on mennyt puurot ja vellit sekaisin, anteeksi sekoiluni. Ensimmäisenä BB-talosta pois häädetään käsikirjoittaja Sami Aaltonen. Tämä on Big Brother. Sami, sinut on ulostettu tuotannosta. Sinulla on minuutti aikaa hyvästellä Johan Gunn. Vappu kiittää sinua Sami Aaltonen, ota laukkusi ja poistu alueelta, kulkuneuvo odottaa sinua jo ulkona, olit heikoin lenkki, moi moi.